Kiitos. Tulin nimittäin junalla Lahteen. Olipa aika hieno kokemus. Yllättävän eksoottinen. Miten juna tuolla? Ei junan tuomahan miettää. Lähinnä sen takia, että nyt voin mennä keikkobussilla takas kotiin ja voin ottaa pari punaviiniä. Joo. Tämä juttu ei johda mihinkään. Seuraava haluu nimetään Silta. Sinä voit maalata seinän mustiksi. Tai rautaa ruokabussissa. Sinä voit uskoa, ettei kevät enää tuu. Ja kantaa on tuohjuksissasi.
Yeah.